Tänään tehdään chili con carnea ja maistellaan vähän ruotsalaista vahvaa olutta. Suhteellisen jyrkkää kamaa. Vähän sieltä panimosiirappi puskee etualalle. 10,2% Arboga. Sain tän lahjaksi tuossa joulun alla ja ajattelin maistella tälleen chili con carnen valmistuksen yhteydessä. Itse chili con carnen kanssa meillä on espanjalaista punaviiniä vuosikertaa 2022. Campo Viejo. Oikein hyvä punaviini pataruokien kaveriksi. Lähdetään katsomaan, mitä meidän chili con carne pitää sisällä. Mitä raaka-aineita me tullaan siihen käyttämään. Eli nyt kun me tehdään tällainen tomaattipohjainen chili con carne, niin käytetään siihen tomaattimurskoa. Sen voi toki tehdä tuoreista tomaateista aina parempi, mutta tälleen nyt vähän oiotaan ja käytetään valmis murskoa. Mutta jotta me saadaan sinne tuoreen tomaatin aromia, niin käytetään myös tuoretta tomaattia. Sen lisäksi meillä on sipulia, valkosipulia, punaista paprikaa. Värin voi valita itse, jos ei punainen miellytä. Meillä on jalapenoa. Voi käyttää myös chiliä, jos haluaa. Tarvitaan vähän voita, tomaattipyrettä, sokeria, suolaa, mausteina, chilijauhe, savustettu paprika ja jeera, juustokomina. Kidney-pavut laitetaan nää sinne valmistuksen loppuvaiheessa. Tämä on pitkään haudutettava ruoka, joka nautitaan tumman riisin kanssa, pitkäjyväisen riisin esimerkiksi. Joten jos me laitetaan noi pavut liian aikaisin, niin niistä tulee mössöä. Sitä me ei haluta. Me aloitetaan kuulottamalla sipulit, laitetaan mausteet, kuulotetaan voissa tietenkin. Niin kuin tämä nykyinen ruokapyramiidi, kun se on käännetty ylös alas. Voita. Kuulotetaan sipuli, laitetaan siihen tomaattimurska mausteiden jälkeen ja sen jälkeen haudutellaan sitä jonkun aikaa. Laitetaan siihen, semmoinen homma tehdään nimittäin, että mä laitan nyt jo pannun kuumenemaan. Laitetaan tomaattia, sipulia, valkosipulia ja osa paprikasta sekä jalapenot tuon pannulle, kuumalle pannulle. Annetaan niiden hiiltyä. Sitten leikataan ne hiiltyneet osat pois ja palotellaan ne tonne joukkoon. Tulee todella hyvä olo. Nämä on näitä pikkujuttuja, jotka tekee tästä chili con carnesta The Kännireissaajan versio. The Kännireissaajan chili con carne. Lähdetään katsomaan, miten tää lähtee valmistumaan. Laitetaan pannulle sipuli, pari valkosipulin kynttä, ehkä tuommoinen 3, se on aika hyvä. Keräämään vähän väriä ja antamaan tietysti omanlaista makua. Sitten laitetaan tomaatteja. Noin. Tosta yksi jalapeno. Vähän huuhtastaan sitä siihen. Ja sitten paprikan kanssa sama homma. Laitan tän ikään kuin pääliosa tästä näin. Tää on hyvä.
Hyvä tuohon noin. Ja ne saa nyt siinä ihan rauhassa ottaa väriä. Sillä välin laitetaan voita sulamaan. Otetaan hörppy olutta. Ja ruvetaan valmistelemaan meidän paprikaa. Joskus opin tämän kikan. Tiedä sitten pitääkö miten hyvin kutinsa, mutta paprikan kun leikkaa, niin sitä voi täältä vähän lusikalla kaapia, joka tekee sen, että jos paprika närästää, niin tää vähän kuulemma auttaisi siitä. Tai siinä asiassa, ettei näin tapahtuisi. Mene ja tiedä, koe ja ymmärrä. Kokeilemalla selviää. Itse olen näin tehnyt ja voisi olla, että se vähän pehmentää sitä paprikan makua, kun sieltä kuorii sen sisäosan pois, sisäkerroksen. Voidaan mausteita mittailla jo valmiiksi. Laitan tälleen summan mutikassa chiliä. Ehkä ton verran. Ei näitä paljon tule. Mitta lusikoiden kanssa laiteltua. Laitetaan savupaprikaa suurin piirtein saman verran ja jeeraa eli juustokuminaa ehkä puolet siitä. Noin. Kiva tuoksu. Vähän sekoitellaan näitä. Noin, lisätään sinne meidän pilkotut sipulit. Antaa niitä hetken aikaa siinä kuulottua ja sitten lisätään mausteet. Tässä väliin voidaan availla meidän säilykepurkkeja. Mausteitakin voi lisäillä pitkin tätä prosessia, kypsennysprosessia, jolloin niitä pystyy paremmin kontrolloimaan. Suolan kanssa tämä on varsin hyvä tapa toimia. Vähän pienemmälle. Kyllä tässä tietenkin voi käyttää öljyjä ja muita vastaavia, mutta mä nyt on niin perinteisesti tämän voin kannattaja ja käyttäjä. On ollut jo vuosikymmeniä, että tällä mennään. Nyt heitetään vähän mausteita. Ne avautuu siellä. Ihana tuoksu. Tommonen 30 sekkaa. Pyöräytetään niitä. Kerkeävät avautua. Noin.
voidaan tässä kohtaa jo heittää pieni suola sinne. Pikkasen sokeria. Sokeri kivasti lyö vastapalloon tomaatin happamuudelle. Sitten klassinen keino, lisätään pikkasen tummaa kaakao tai raakakaakao. Mitä enemmän budjetti sallii, niin sen parempaa kaakao voi ostaa ja laittaa sinne. Idea tässä on se, tämä on ensinnäkin ihan klassinen mauste näissä chili con carne pataruuissa, mutta se tuo kivalla tavalla sitä chiliä sieltä esiin. Tumma suklaa ja chili toimii aika kivasti yksin. Toki tänne voisi laittaa vähän viiniä, jos haluaa. Viiniä monesti käytetään ruoanlaitossa. Itse säästän viinin lasiin ja juon sen sitten tuossa ruoan yhteydessä. Nyt annetaan tän ihan rauhassa tässä kypsyä. Ehkä mä laitan tästä pienen määrän paprikaa, jotta tulee kans paprikan kanssa sellainen efekti, että osa siitä paprikasta on oikein pitkään kypsynyttä ja osa on sitten laitetaan siinä jälkikäteen loppuvaiheessa, jolloin osa paprikasta on ikään kuin kovempaa ja enemmän tulee semmoista paprikan makua siitä. Me voidaan hieman pienentää lämpötilaa näiltä kasviksilta, mitkä on täällä pannulla. Näihin rupeaa kertymään väriä. Tomaatin kohdalla oikeastaan voisi sanoa näin, että se on siinä vaiheessa valmis jatkokäsittelyyn, kun se kuori on kauttaaltaan pehmeä. Eli toisin sanoen se tomaatti on kypsynyt. No. Se ottaa oman aikansa, eikä tässä ole mikään kiire. Tämä on tosiaan pataruoka. Sitä voi haudutella tuntitolkulla. Toki me voidaan tehdä tämä nopeamminkin, mutta mitä pidempään me haudutellaan pataruokia, aina sen parempi. Klassisessa chili con carnessa ei edes käytetä jauhelihaa, vaan naudan rasvasia lihapaloja, joita haudutellaan pitkän aikaa. Chili con carne, chiliä ja lihaa. Näin se on. Nyt annetaan tän ihan rauhassa tässä hautua ja palataan asiaan, kun päästään lisäämään näitä hiiltyneitä tai hiilostuneita kasviksia. Maistetaan pikkasen viiniä. Noin, sieltä se lähti. Viinin on hyvä antaa hetken ilmaantua. Ja toki voidaan oikeaoppisesti vähän haistella korkkia ja saada siitä jotain ensivaikutteita. Kampo vie jo. Tää on niin kuin, itselle sellainen helppo viini tähän chili con carnen kylkeen. Tää on toiminut itsellä. Kokeilkaa. Voi olla, että löydätte jotain, joka toimii paremmin, mutta tää on mun suositus. Suhteellisen edullinen, alle 14 €, joten ei hintakaan hirveästi päätä huimaa. Oikein kiva pataruokiin. Vähän jos siellä on chiliä, niin tää kivasti lähtee pehmentämään sitä makumaailmaa. Nyt laitetaan meidän pavut. Meillä on pavut tosiaan ollut likoamassa vedessä.
laitetaan ne voihin. Otetaan tämä toinen kamera tästä päälle. Noin. Laitetaan tonne noin. Voihin. Otetaan vähän lisää hönkää sinne ja kansi päälle. Ne saa siellä voissa. Tommosen voidaan laittaa jopa ihan ajastimelle, kun meillä on täällä tämmönen ajastin mahdollisuus. 10 minuuttia voissa. Nyt jos me käytetään kuivattuja papuja, niin muistetaan tietysti ottaa ne hyvissä ajoin likoamaan. Itse käytän tässä nyt tällaisia purkkipapuja, jotka on nopeasti käytettävissä meidän ruokaan. Pavuthan ei itsessään kuulu, jos mietitään tätä alkuperäistä chili con carnea. Siellä mitään papuja on, eikä siellä ole tomaattia, vaan se väri tulee kylmästi chilistä. Niin kuin todettu, chili con carne, chiliä ja lihaa ja chiliä siis niin paljon, että siitä tulee punainen väri ja sitten lihaa, jotain naudan lapaa tai vastaavaa naudan niskaa. Josta sitten Tex-Mex-miehet, cowboyt teki jonkinnäköistä. Jos mä nyt ihan väärässä on, niin sellaisia kiinteitä ruokapaloja, joita ne sitten naposteli. No, joka tapauksessa nykyisellään tätä tarjoillaan Teksasissa, mutta myös Meksikossa yleensä jenkkituristeille. Ja sieltä tää ehkä on omaksuttu ikään kuin meksikolaiseksi ruuaksi. Laitetaan vähän lisää paprikaa tänne näin. Heitetään pikkasen tuoretta oreganoa. Mä otin tuosta yrttiviljelykoneesta tai laitteesta, mikä toi tommonen systeemi on. Auringonvalolamppu. Nyt otetaan nämä meidän kasvikset täältä. Nämä on aika kivasti, niin kuin näkyy. Tomaatti lähti heti välittömästi tästä rikkoutumaan. Laitetaan ne itse asiassa johonkin astiaan vähäksi aikaa jäähtymään, jotta on mukavampi työstää. Noin. Nyt kun me puhutaan, että me laitetaan savupaprikaa tänne, niin me voidaan toki laittaa mausteena, niin kuin kuuluukin tässä kohtaa, mutta laitetaan tällaista hiiltynyttä paprikaa tänne joukkoon. Se antaa kivan lisäsäväyksen. Samoin tämmöiset hiiltyneet valkosipulit. Leikataan siis nämä hiiltyneet osat pois ja laitetaan se loppuosa tähän chili con carne pataseuksen joukkoon ja sitä kautta me saadaan ihanaa syvää savuista aromia. Tää on täällä. Laitetaan liha pikkuhiljaa tuohon pannulle. Kuumennetaan pannu aika kuumaksi. Se nyt on valmiiksi käytännössä aika kuuma. Ja siinä on ihania hiiltyneitä makuja, joita nämä sipulit ja valkosipulit ja jalapeenot, tomaatit, paprikat on jättänyt siihen. Laitetaan jauheliha siihen, annetaan sen aivan rauhassa ruskistua. Ei käännellä, ei pilkota. Laitetaan kokonaisena könttinä se siihen. Annetaan se ruskistua silleen, että siihen tulee oikein semmoinen rappea ruskea, jopa vähän musta pinta. Ja sen jälkeen käännetään se ympäri. Sama juttu, annetaan ruskistua. Sitten vedetään muutamaan sliceen, käännetään ne sliceit.
tällä tavoin tehdään siitä ikään kuin sellaisia pikkusia jauhelijapihvejä. Ja sitten lopuksi vasta pilkotaan se ja laitetaan tonne sekoon. Ja jos tästä haluaisi tehdä kasvisversion, niin jättää vaan sen lihan pois. Tai sitten lisää tätä seosta, silikon karneseosta, pataseosta tuohon pannulle, missä se liha on. Ja sillä tavalla me saadaan tehtyä kätevästi 2. Saadaan kasvisversio ja saadaan lihaversio. Tätä hommi. Liha pannulle. Se on oletettavasti sopivan kuuma. Eli tällaisena kokonaisena klönttinä. Ja tietysti jos nyt halutaan oikein hifistellä, niin kannattaa hakea jostain rekosta jotain ylämaan karjaa tai vastaavaa. Noin. Sitten annetaan sen siinä rauhassa ruskistua. Nyt ruvetaan käydä kasvisten kiinni. Ai niin, se yksi tärkeä juttu. Lisätään tätä kaakaoa pikkusen tänne. Sitä ei tule paljon, mutta lisätään sitä kuitenkin. Se antaa mukavan, kivan säväyksen. Tosiaan tässä kun meillä on jalapeno, niin otetaan tää hiiltynyt osa tästä pois. Voidaan laittaa ne tänne sivuun. Voidaan ottaa myös nämä siemenet pois. Nyt meillä on siististi tässä tää jalapeno. Vedetään se muutamaan osaan ja heitetään tonne sekaan. Sama läppä tomaateille. Voidaan kuoria tästä näin. Ne on aika kuumia vielä. Otetaan nämä hiiltyneet osat pois. Sinne vaan valkosipuleiden kanssa otetaan sieltä se osa, mikä ei ole hiiltynyt. Täältä kaivellaan jotain sipulia. Laitetaan sinne. Paprikaa. Eikä nyt haittaa, jos nyt vähän menee hiiltynyttä osaakin. Kunhan sitä ei mene hirveästi. Ei liikaa, koska se helposti lähtee vääristää sitä makumaailmaa. Näitä voidaan käsitellä ikään kuin mausteena. Tomaateissakin niin otetaan ne kuoret pois mahdollisimman hyvin. Kyllä niitä voi sitten poistella tuolta seoksesta, mutta se on helpompi tässä vaiheessa napsia ne pois. Tämä on pieni kikka, joka antaa meille aivan eri tavalla makua tähän ruokaan. Tuosta me saadaan hyvä sipuli sinne. Sama tosta. Ihanat tuoksut tulee lihasta. Ja tosiaan kannattaa kokeilla noita erilaisia luomulihoja. Niistä saa kyllä ihan sairaan hyviä safkoja tehty. Ja vaikka söisi ihan siltänään. Katsotaan vähän meidän lihaa. Yes! Alkaa olla aika hyvä. Otetaan siihen pikkasen suolaa. Ja toiselta puolelta sama juttu. Sen jälkeen vähän pilkotaan sitä muutamaan osaan ja
Sitten jatketaan. Pavut, nämä alkaa olla, nämä meikäläisen astiat, meikäläisen ruoanlaittovälineet. Tuosta paistinpannusta puuttuu kahva ja samoin tästä kasarin kannesta. Pavut näyttää oikein hyvältä. Me voidaan pikkuhiljaa lisätä ne tuonne pataan. Sitä varten tehdään tämmönen pikku juttu. Eli täällä on hyvää rasvaa. Kaadetaan se rasva tähän päälle. Lihan päälle. Ja nyt me voidaan oikeastaan heittää kantta pikkasen päälle, ei kokonaan, jotta se ei lähde hautumaan. Laitetaan vähän pienemmälle lämpöön. Ja sitten kaadetaan pavut tänne. Noin. Nyt tässä vaiheessa meillä on hauduttelua jäljellä 20-25 minuuttia. Otetaan pikkusen punaviiniä ja valmistaudutaan riisin keittoon. Riisi kannattaa laittaa likoamaan, niin kuin me ollaan tehty. Se on ollut likoamassa tuossa nyt tommosen puolisen tuntia. Sitä ennen sitä on huuhdeltu. Nyt laitetaan se kiehumaan. Keitetään tommonen tässä tapauksessa 2-13 minuuttia. Kannattaa katsoa riisin ohjeesta, mitä siinä sanotaan. Nyt annetaan sen hetki vetäytyä. Samoin tämän pataruuan kannattaa antaa hetki vetäytyä ennen tarjoilua. Vetäytymisen aikana on helppo esimerkiksi kattaa pöytä ja valmistella muita asioita, kuten viinilasien täyttämistä ja tyhjentämistä. Lähdetään siis riisinkeittohommiin. Sitten kun meillä on valmista, niin voidaan kasata hieno ateria. Laitetaan vähän riisiä. Noin. Ja täältä chili con carne pataseosta. Ai että. Bon appetit, ei muuta kuin oikein maittavia ruokailuhetkiä. Kiitos kun katsoit. Pequeña para los dos, servilleta rota, tu vino y mi voz. Huele a comino, a humo, calor. Tus ojos me prueban mejor que el sabor. Corazón al chili ardiendo por ti. Bésame suave, muérdeme así. Corazón al chili te quiero sentir. Que se derrite.